J. Rintajoupin liikkeet tunnetaan valtavista ja laadukkaista vaihtoautovalikoimistaan. Seinäjoen Jouppilan tieltä löydät uudet Saab sekä Ford-henkilöautot maukkaissa väreissä suoraan liikkeestä ilman odotusta. Fordien lisäksi tarjolla on myös Chevroletit ja Oppelit Herralankadun liikkeessä. Palveluihimme kuuluu myös nopea ja ammattitaitoinen huolto autolle kuin autolle. Lahden vaihtoautohalli on moderni ja pinta-alaltaan suuri. Henkilöautojen lisäksi tarjolla on myös matkailuautoja ja vaunuja. Kuopion uudistetuista tiloista löydät vaihtoautojen lisäksi uudet Fordit, Chevroletit, Oppelit ja Saabit sekä uuden modernin huoltopalvelun. Myös Lappeenrannassa vaihtoautovalikoima on laaja, mutta samalla voit tulla vilkaisemaan myös matkailuautoja ja vaunuja. Pääkaupunkiseudulla liikkeeseemme on helppo tulla Kehä kolmosen kupeeseen tai Hämeenlinnan moottoritien vieressä sijaitsevaan Karavan-keskukseen, josta löydät yhden Suomen suurimmista asuntovaunu- ja autovalikoimista. Uudet Adria ja Sun Living asuntoautot Vantaan lisäksi myös Seinäjoen Jouppilantien, Lahden ja Lappeenrannan liikkeistä. Tampereelta apua autokuumeeseen saat Hatanpään valtatiellä olevasta liikkeestämme, joka sijaitsee aivan keskustan tuntumassa. Kaikkien toimipisteidemme lisäksi auton ostoasioissa palvelee myös erillinen ostotoimisto Helsingin Töölössä osoitteessa Linnankosken katu 10. Tervetuloa tutustumaan koko perheen voimin myymälöihimme ympäri Suomen, hyvän palvelun, jatkuvien tarjousten ja yli 1500 auton monipuolisen jättivalikoiman merkeissä.